Huomenta. Ja tervetuloa tähän videoon. Nyt poikkeuksellisesti mä aloitankin tämän videon vasta lauantai-päivästä, koska mä en kuvannut eilen yhtään mitään. Mä kyllä tehnytkään eilen mitään, mutta kello on nyt 9:30 ja tästä pitäisi lähteä tonne Koneismaan päin. Koska siellä on tänään tapahtumaa, siellä on muun muassa Tupe esiintymässä tänään ja sitten toi semmonen Kimmi-appa show, sekin pitää nähdä ja sen jälkeen päästäänkin katsoa Nuinosteatterin esitystä ja sitten sieltä meneekin Kuumaa keikalle. Et aika paljon tekemistä tänään. Ja hiukset vähän pystyssä. Mutta eiköhän tää pidemmittä puhetta. Mä koitan tästä nousta ja syödä jotain ja valmistele itteeni lähtöön. Jänskä. Ennen keikkoja otettiin ilmasta hattana ja syötiin naksissa masut täyteen. Jos ei ymmärrä, mut väitän, et niillä tyypeillä on vaan broiden ruokapöydässä. Mäkin sanon, et mä hiffan, vaikka en pysty kokonaan. Vaat mullakin jos sisko, joita on venannut kotona. Laita viesti himassa. Mä ootan koko illan vaikka. Mä en halus valvoa muuten saunta. Viestejä viime viikonlopulta. Ja lupaa, että soitat kuot himassa. Ei oo väli vaikka herätät. Mä niin toivon, että ois turhaa. Luen viestejä viikonlopulta. Kaiken näköistä somesta tulee vastaan. Vähätellään ja maton alle lakastaan. Se ei oo pikkuhiton ongelma, jos yli puolet kaikista kokee jotain roskaa. Ja nykyään kun junnut kattoo videoin ja oppii niistä ideoja, niiden mukaan kasvaa. Itse ei oo jokaiselle vitsejä, kun aina löytyy se jokaisen totuutena. Sain sitten yhteiskuvankin Tupen kanssa jee ennen Kuumaa keikkaa. Well. Pitkä päivä takana, mutta suona jos mun ääni on vähän maassa. Mutta tästä päivästä selvitty ja ei edes tyhjin käsin Kuumaa keikalta. Pleku ja niin monella vielä. No niin, pleku. Vielä Johanneksen pleku puuttuu ja sitten Jontulta kapula. Mutta heittämällä panas keikka, koska toi pleku ei ollut ainut asia. Toi Anni hyppäsi sinne yleisöön suoraan mun eteen. Eteisvalssissa. 2, mä sain ton plekun ja 3, mä pääsin vielä soittaa Annin basaneen. Et niinku ihan huikea keikka heittämällä panas tähän asti. Ja vaan mä mietittiin, että mikä tää maa tässä on tässä kädessä. Niin mulla on siis tässä kädessä on maa. Ja siellä näkyy pikkuneljäs maa. Ja tässä kädessä on kuu. Se nyt näkyy vähän väärinpäin, mutta kumminkin siitä tulee toki yhdessä tietenkin Kuumaa. Ja toisella puolella mulla lukee täällä me ollaan aloittelijoita. Ja tommonen hieno sydän. Mä tein tämmöset ennen tota keikkaa. Tää ehti vähän levitä tossa
ennen keikkaa, kun siellä satoi jonkin verran ennen keikkaa, mutta kumminkin selvisi keikalle asti. Ja voi sanoa, että on aika poikki tämän päivän jälkeen, kun eka oli vielä se Karismassa koko päivä. Siellä nähtiin Tupe, saatiin yhteiskuvaa ja niin moni siltäkin. Ja niin sieltä oikeastaan melkein Sitten mä kävin oikeastaan Nuonasteatterin esitystä katsomassa. Kannattaa käydä katsoa. Olisiko ollut Metsään menee -niminen. Ihan sikahauska, ihan sikahyvä. Ja mun YouTube-kollega Oliver Tubettaa esiintyy siinä, muun muassa esiintyy siinä. Että kannattaa käydä katsoa, ei pelkästään sen takia, mutta ihan sikahauska näytelmä ja pidin tosi paljon. Mutta eiköhän tää lauantajalla ole tässä, vaikka ollaankin sunnuntain puolella, mutta en mä tässä vielä varmaan nukkumaan on menossa, mutta tää on varmaan tässä kohta puoleen, kun kumminkin pitkä päivä takana ja haluaa vaan levätä. Et joo. Tavataan sitten tuossa sunnuntaina jonkun klipin parissa. Oikein hyvää yötä. No huomenta. Sunnuntaihin hönätty ja eipä tässä ihmeempiä. Mä ajattelin, että kohta pitäisi syödä jotain aamupalaa. Sitten mä ajattelin, että sen jälkeen mä käyn suihkussa ja sitten mä käyn vähän ulkona ennen kuin mä menen sinne äitille. Mut joo, voi olla, että tää vlogi on vähän lyhyempi, kun tosta perjantaista ei tosiaan tullut mitään klippiä, mutta toivottavasti se ei haittaa. Ja nyt niinku oikeasti, vaikka mä viime vlogissa jo sanoin, että koska viime viikolla jo piti tulla 5 videoa, mutta no ei nyt luvata mitään, kun en tiedä mitä tapahtuu, mutta tänään, niin, just sanoin mitä tänään olisi tarkoitus tehdä. Niin, eiköhän me pikkuhiljaa tästä nousta ja syödä aamupalaa ja käydä siellä suihkussa ja sitten katsotaan mitä ulkona tehdään. No, mä oon nyt vähän unohtanut kuvata tätä logendaalia, mutta en mä kyllä mitään tehnytkään tässä. Että nyt on ulkona kauhea tuulen ja mä oon sen takia tehnyt vielä kuvata tätä, mutta nyt mä oon matkalla tonne kotiin, tai vanhaa kotiin. En tiedä, en mä vielä lopeta, mä kuvaan sitten illalla. Kuvaan sitten illalla joku lopetusosan. Voi helvetti. Niin. Kiitos katsomisesta tähän asti, mutta ja, no ei tässä varmaan mitään tapahdu, mutta en mä tätä lopeta vielä. Niin, nyt ollaan matkalla sinne äitille ja siellä sitten loppuilta todennäköisesti vionehtaakin. Oho, no tää Outna nyt mä osaan enää puhuakaan. Tää Outna nyt unohtui vähän kuvata. Nyt on maanantai melkein ilta jo. Mutta nyt vasta kuvaan tän Outnan tähän weekend vlogiin, mutta kiitos kaikille, ketkä on ollut tässä mukana ja toivottavasti olette jatkossakin. Pistäkää tykkäystä, tilatkaa kanava, jos ette ole sitä vielä tehnyt, kello päällä, että missä on ilmoituksia, kommentoikaa jotain kivaa ja me nähdään tulevilla videoilla.
Se olisi moi moi.